Vähän ollaan tässä nyt haikeen mielin, koska me ollaan nyt viimeistä kertaa teidän kanssa täällä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Ja äsken kun tuossa sanoin ihan ekassa introssa, että viimeistä kertaa täällä, niin tarkoittaa siis sitä, että meillä on pientä muuttohässäkkää tässä meneillään. Eli koko Nordnethan siis muuttaa toimitiloista toiseen ja siitä syystä me ei olla enää tässä kyseisessä tilassa täällä teidän kanssa, mutta ei mitään hätää. Traders Club jatkuu kyllä ihan normaalisti, mutta niin kuin ehkä jotkut huomaa, niin teillä ei nyt enää kasveja ensinnäkään täällä studiossa, että ne on näköjään pöllittyä jonnekin ja tuossa on kameroiden takana, te ette näe sinne, mutta tää on ihan mullin mallin koko studio muutenkin. Ja sitten ensi kerralla kun me nähdään, niin me ollaankin sitten uudessa studiossa. Mä en tiedä, tuleeko se näyttää vähän erilaiselta, mutta se mikä ei tule näyttää erilaiselta on tää jakso, eli tehdään ihan normaali, perinteinen TC-jakso. Meillähän oli nyt pari viikkoa tuossa aika heviäkin treidauskamaa. Oli helvetin inspiroivaa ja mielenkiintoista, mutta ainakin nyt opittiin se, että ei jaeta kahteen osaan jaksoja, eikä myöskään tehdä sitten ihan niin heviä ehkä sitten niin kuin ainakaan näin montaa putkeen, että jengi haluaa selkeästi vähän niin kuin sitten tätä perinteistä TC:tä plus sitten aina silloin tällöin jotain vähän hevimpää TC-kamaa. Juuri näin. Ilmeisesti meitä kaivattiin, meidän markkinakatsauksia kaivattiin. Mennään kohta sinne, mutta mennään eikä graafien puolelle. Ja SP500 taas ihan tuttuun tapaan. Ja viimeis kun kuvailtiin, niin siitähän on jo itse asiassa melkein 3 viikkoa. Ja silloin oltiin tuossa edellisellä tasanteella, vähän niin kuin jopa jyrkänteillä, koska sitten tulikin tämä iso punainen kynttilä ja saatiin tuommoinen muutaman laskupäivän legi alaspäin ja sieltä sitten saatiinkin melkein yhtä vahva pomppu ylöspäin samanlaisessa ajassa ja sitten saatiin Fedin suunnalta jonkinnäköisiä ilmeisesti korkopäätöksiä ja koronlaskuaikeita ainakin ilmastiin siellä, niin saatiin sitten tämmöinen vähän jykevämpi vihreä kynttilä sitten ton vahvan pompun jälkeen vielä, että ilmeisesti markkina oli kumminkin sitä mieltä, että se oli hyvä uutinen. Joo, näinhän me ollaan taas ATH-tasoilla, että periaatteessa nyt on jossain määrin toteutunut se, mistä puhuttiin tuossa kesän lopulla, eli saadaan sitä heiluntaa, saatiin useampaa korjausliikettä, ja tosiaan niin jos miettii näitä prosentteja, niin kyllähän tuo ensimmäinen korjausliike, se oli erittäin vahva, tultiin tuo 10% alaspäin, sitten tämä toinen, joka saatiin sitten tuon viimeisen jakson jälkeen, niin siinäkin tultiin melkein 5% alaspäin täällä SP500 puolella. Nämä muut indeksithän oli vielä heikompia selkeästi, eli Nasdaq ei pompannut lähellekään tuota vanhaa huippua, ja tässä päästiin uudestaan koskemaan melkein 200 liukuvaa keskiarvoa. Täällä tultiin alaspäin noin 8%, eli jos miettii niitä vuoden keskimääräisiä korjausliikkeitä, niin tämä pienempikin korjausliike on ihan merkittävä, niin iso korjausliike, että niitä ehkä tulee kerran 2 vuodessa suurin piirtein. Ja Russellin puolella oikeastaan sama, siellä ehkä vielä nätimmin osuttiin tuohon 200 liukuvaan keskiarvoon melkein ja saatiin pari tämmöistä peräkkäistä ostopaineista kertovaa kynttilää, niin kun käännyttiin tähän vahvaan nousuun ylöspäin. Ja tämä Russellinkin nousu taas prosenteista taitaa olla näistä komein, eli täällä ollaan tultu 12% ylöspäin tässä käytännössä parin viikon aikana, eli vahvaa pomppua ylöspäin ollaan saatu. Täälläkään ei olla menty vielä sitten ATH-tasolle toisin kuin tuolla vahvemmassa SP:ssä. Ja oikeastaan niin kuin miettii sitä, että mitä nämä indeksit kertoo tällä hetkellä, ja kun yrittää nyt kuunnella sitä niin kuin markkinan viestiä, niin se kertoo aika positiivista tarinaa kuitenkin loppupeleissä. Et jos niin kuin on ollut pelkoa siitä, että se taantuma on nyt tosi lähellä ja jotkut markkinakommentaattorit on jo kommentoinut, että ollaan jo taantumassa, koska se talousdata, mitä ollaan saatu, on ollut niin heikkoa, että se melkein vastaa niin kuin sitä, kun oltaisiin käytännössä aikaisemmissa periodeissa, kun ollaan taantumaan menty, niin oltaisiin oltu jo siellä. Mutta loppupeleissä, kun osakemarkkina tekee uusia ATH-lukemia, niin se ei kyllä suoranaisesti kerro siitä, että oltaisiin kovinkaan lähellä taantumaa. Ja se, mikä on positiivista tosiaan, että niin kuin nähtiin, että Nasdaq ei pompannut lähellekään ATH:ta siinä omassa pompussaan, eikä ole vieläkään lähelläkään ATH:ta, ja Nasdaqissa nimenomaan ne kaikista suurimmat yhtiöt on isoimmassa painossa. Eli siitä me voidaan oikeastaan todeta, että SP500 vie eteenpäin tällä hetkellä ne 490
3 muuta yhtiötä, eli periaatteessa nyt tällä nousulla on myös sitä leveyttä ja on hartioita käytännössä enemmän kuin ehkä niin kuin alkuvuodesta, kun oli se pieni joukko yhtiöitä, jotka vei indeksejä ylöspäin. Et siinä mielessä tämä on niin kuin jopa vielä terveempää tämä nousu ollut nyt tuolla SP500 puolella tässä viimeisen parin viikon aikana. Ja se on pakko ottaa huomioon tässä niin kuin omassa analyysissä ja todeta, että nyt kun ollaan näin vahvasti ja taas niin kuin kaikki liukuvien yläpuolella tietenkin, koska ollaan ATH-tasoilla, niin ei tässä niin kuin auta olla kovin karhumainen tällä hetkellä. Eli me periaatteessa saatiin tuommoiset niin kuin aika hyvät heilunut tuolla markkinoilla jo, että pari ihan vahvaa korjausliikettä indeksistä riippumatta ja pari kertaa noissa 2 indeksissä käytiin koskemassa suurin piirtein sitä 2 liukuvaa keskiarvoakin. Eli käytännössä, koska tiedetään, että me ollaan vahvassa nousumarkkinassa oltu nyt periaatteessa 2 vuoden ajan, niin tämmöiset korjausliikkeet, kun nousumarkkinassa saadaan, niin käytännössä tämmöisen jälkeen se voi pikkuhiljaa se nousu sitten jatkuu. En sano, ettei seuraavan kuukauden aikana voitaisiin saada vielä lisääkin heiluntaa. Meillä on kuitenkin tuossa vaalit tulossa ja geopoliittinen tilanne vaikuttaa aika räjähdysherkältä jossain määrin. Eli voidaan saada kyllä niin kuin isoja punaisia kynttilöitä tässä, mutta periaatteessa nyt niin kuin se syksyn heikkous ja ne korjausliikkeet, mitä tähän syksyyn odotettiin, niin ne tuli. Ne olisi voinut olla vielä vahvempia, mutta käytännössä nyt kun markkina tuolta pungersi tonne kaikkien aikojen huippuihin, niin ei ainakaan niin kuin, taistella sitä trendiä vastaan tässä nousumarkkinassa, ja kun momentum on käytännössä selkeästi ylöspäin, niin ennemmin haetaan sitten taas ostopaikkoja tästä markkinasta nyt tästä eteenpäin. Syyskuun alussahan me tehtiin jakso, että syyskuu on kuukausista synkin pörssimarkkinoilla, mutta aika laillahan se lähtikin se syyskuu huonolla jalalla liikkeelle ja saatiin noita punaisia kynttilöitä peräjälkeen. Mutta se oli 1. päivä syyskuuta tosiaan, kun saatiin tuo isoin punainen kynttilä tuohon. Just näin. Ja nyt kumminkin niin ainakin omaan silmään näyttää siltä, että tämä kuukausi saattaisi kumminkin päätyä plussan puolelle, mikä on sillain ehkä vähän poikkeuksellista, että syyskuussa yleensä on aika huonot tuotot, jopa keskimäärin taisi olla niin kuin negatiivisen puolella, mutta ei kai tässä nyt enää niin kuin mitään sen kummempaa romahdusta tai muuta tämmöistä droppia tässä enää tule, että nyt kun markkina on vihdoin taas saanut tavallaan vihreätä valoa Fediltäkin jatkaa nousuaan, vai miten sä niin kuin näet tämän tilanteen, että onko tässä enää niin kuin oikeastaan sillain vaaraa sille, että SP500 vaikka lähtisi nyt vielä rajumpaan laskuun? Mä luulen, että ei ole isompaa vaaraa ja se syyskuu kaikista heikoin kuukausista, se on tietenkin tilasto, mutta tänä vuonna se ehkä saatiin ne suurimmat ilmat puhallettua pois jo tuossa elokuun alussa, kun saatiin tämä iso droppi. Ja silloin tosiaankin Nasdaqin puolella saatiin niin kuin aikamoiset laskulukemat, toi 17% tuohon muutaman viikon periodiin, eli käytännössä silloin puhallettiin ilmoja pois ja tämäkin tuli kuitenkin niin kuin aika lähelle testaamaan näitä pohjia jossain määrin, eli käytännössä teknisesti tämä näyttää siinä mielessä vahvalta, että tämä vähän niin kuin alkaa tekemään pikkuhiljaa taas korkeampia huippuja ja korkeampia pohjia tämä Nasdaq tässä kanssa. Et siinä mielessä en suhtautuisi kovinkaan negatiivisesti tuohon osakemarkkinaan tällä hetkellä. Et vielä ollaan siinä vaaravyöhykkeessä ehkä sinne lokakuun puoliväliin loppuosaan asti tuon niin kuin kausivaihtelun näkökulmasta, mutta sen jälkeen taas alkaa se vuoden kaikista vahvin periodi, eli ne pari viimeistä kuukautta, ja usein myös vaalien jälkeen ollaan nähty aika vahvaa rallattelua, eli periaatteessa odotuksissa kannattaa tässä vaiheessa olla ennemminkin se, että vuoden lopussa ollaan ihan selkeästi korkeammalla tasolla tuolla indekseissä. No Jenkeissä näyttää nyt tältä, mutta miten Eurooppa, Saksa tai Helsinki? No Saksa käytännössä kanssa on eilen käynyt tökkäämässä tuolla uudet ATH ja tänään otetaan pientä pullbackia alaspäin, mutta tämäkin on vahvan näköinen. Helsinki tuttuun tapaan pikkasen heikompana sitten, että täällä käytiin korjausliikkeessä nousevalla 2-tasella, sitten saatiin nyt pomppua ylöspäin, että siinä mielessä tämä alkaa niin kuin teknisesti ole niin kuin taas vähän rakentavan näköinen sentään tämä Helsinki, vaikka tämä on kaukana tuosta edellisestä huipusta tai tämän vuoden huipusta, saati sitten sieltä ATHsta, mutta ei nyt ainakaan olla 2 liukuvan keskiarvon alapuolella täällä Helsingissä enää, että siinä mielessä edes jotain positiivista, jos koittaa etsiä tästä. Mutta osakemarkkinat ylipäätänsä näyttää aika hyvältä tällä hetkellä, ja puhutaan tässä jaksossa myöhemmin, kun käydään tuo makro läpi, niin otetaan vielä loppuun niin kuin tätä skenaarioajattelua käytännössä, että jos mä oon ollut pikkasen negatiivinen niin kuin sen makron takia siitä, että meillä on mahdollisuus siitä, että voidaan mennä taantumaankin, niin käytännössä markkina ainakin tällä hetkellä hintaliikkeen kautta kertoo siitä, että se ei pidä sitä kovin todennäköisenä.
Miten tämä nyt sitten näkyy korkomarkkinoilla? Ja nyt kun Fed on sanonut laskevansa korkoja, niin voisi ainakin olettaa, että täälläkin kun ollaan vaikka 10-vuotista jenkkivelkakirjaa katsottu, niin onko sekin lähtenyt laskuun? Joo, no periaatteessa aina kun puhutaan markkinakoroista, niin ne pyrkii ennakoimaan jo etukäteen sitä, että mitä tulee tapahtumaan. Et sen takia tästä nähdään, että tällä viikolla kun Fed laski korkoja, niin loppupeleissä korot ei ole liikkunut sen jälkeen mihinkään, koska ikään kuin se korkopolku on ollut aika odotettu ja se kommunikointi, mitä Fed tuossa keskiviikon kokouksessaan ja sen jälkeen sanoi, niin ei poikennut sitten taas markkinan odotuksesta hirveästi, että sen takia korot ei ole liikkunut tällä viikolla minnekään, vaan ne on liikkunut odottaen, että mitä tuolla korkomarkkinoilla tulee tapahtumaan. Mutta se, mikä on tärkeää huomata, on se, että se ollaan periaatteessa noin puolen vuoden aikana tultu alas tuolta yli 5% melkein 3,5%. Eli käytännössä 1,5% on tullut korot alas, markkinakorot, ja nämä on nimenomaan ne korot, jotka vaikuttaa sitten taas siihen niin kuin talouteen. Että vaikka Fed vasta nyt lähti laskemaan korkoja, niin tämä on se, joka käytännössä on jo useamman kuukauden vaikuttanut, ja tämä korkotaso on se, mitä kannattaa katsoa, että ei välttämättä se, että minne Fed laski ohjauskorkoa siihen 4,75, vaan tämä 3,6 on ehkä niin kuin parempi luku, mitä voi katsoa ja miettiä, että kuinka se taas stimuloi taloudellista aktiviteettia. Että aika samalla tasolla ollaan, jos katsoo vaikka jenkkien 10-vuotista, mitä pidetään yleisesti sitten taas tämmöisenä riskittömänä korkona, niin selkeästi kuitenkin alle 4 nollaa, ja tämä liike alaspäin on ollut aika vahva, etenkin tässä viimeisten kuukausien aikana, kun tämä korkojen laskuodotukset on taas ottanut lisää tuulta alleen, ja nähdään, että niitä korkoja lasketaan huomattavasti ripeämpää tahtia kuin mitä ajateltiin ehkä vielä tuosta alkukesästä. Tämä halvempi rahahan totta kai sit vaikuttaa siihen, että esimerkiksi pienemmillä firmoilla niin lainanotto on halvempaa, mikä tarkoittaa sitä, että ne saattaa lentää niin kuin ehkä Russellin puolella nähtiinkin. Toinen on sitten totta kai, että riskiassetit lentää kans. Eli Bitcoin, niin se on kans ottanut jonkinnäköistä liikettä ylöspäin, jos oikein muistaa. Joo, tosiaankin tästä viimeiset pohjastolla on tultu ja pompattu aika vahvasti. Prosenteissahan nämä on aika isoja lukuja, mitä tuo Bitcoin on tässä omassa kanavassaan liikkunut, että tämä alempi linja tähän kanavaanhan me piirrettiin joitain jaksoja taaksepäin, ja sen jälkeen tultiin käytännössä pisteelleen osumaan sinne. Ja jos ottaa vähän pidempää timeframea tarkasteluun, niin tämä näyttää edelleenkin aika hyvältä käytännössä tämä bull flagi tässä. Että tämä on niin kuin aika pitkään kuukausitolkulla nyt hierottu tässä, mutta vieläkin tämä näyttää hyvältä, ja käytännössä tämän vuoden loppuun mennessä, kun breikataan tästä ylöspäin, niin tämä on niin kuin aika validinkin näköinen kuvio. Ja jos tästä haluaa vielä paremman näköisen, nyt kun tässä viikkograafilla on yksi tämmöinen tosi pitkähäntäinen kynttilä tänne nousevaan 50 liukuvan keskiarvoon, niin jos otetaan kuukausgraafi, niin tämä näyttää jotenkin vielä paremmalta mun silmään. Eli silloin kun saadaan näitä peräkkäisiä pitkiä häntiä, niin ne on käytännössä mun lempitilanteita oikeastaan. Nyt meillä on käytännössä 3 peräkkäistä. Jos vedetään käytännössä tämmöinen niin kuin mielikuvituksellinen linja tästä näiden kehojen läpi, niin nähdään, että käytännössä siihen alapuolelle jää nyt 3 häntää, ja silloin vielä kun se keskimmäinen niistä on se pisin häntä, niin se on jotenkin vielä niin kuin oppikirjamaisempi käytännössä. Ja nyt jos tämä kuukausi suljetaan näille tasoille tai korkeammalle, missä nyt ollaan, niin tämä periaatteessa alkaa validoimaan tätä niin kuin ostopainetta, mitä tästä kynttilöistä on luettavissa. Ja sen jälkeen, kun me saadaan vielä siellä viikkotasolla tai päivätasolla se breakoutti ulos tuosta kanavasta ylöspäin, ja sen jälkeen kyllä ollaan aika oppikirjamaisessa tilanteessa, että voi odottaa semmoista vahvaa pomppua ylöspäin tuosta 70 000 tasoilta. Voidaan mennä aika nopeastikin 100 000 sen jälkeen. Ja täytyy korostaa sitä, että vaikka tämä on oppikirjamaisen näköinen tilanne, se on tosi hyvän näköinen tilanne, se tarkoittaa sitä, että odotusarvoisesti se on paljon niin kuin kauempana siitä 50% kuin normaalisti, että sitä voi arvioida, että mitkä ne prosenttilukemat on. Se ei tarkoita sitä, että tämä tulee tapahtumaan, niin mikään ei ole koskaan 100%, ja tekninen analyysi kääntää niitä odotusarvoja siihen sun suuntaan, mutta voidaan heittää vaikka lukuna, että 70% todennäköisyydellä se sitten toteutuu ja lähtee vahvasti pomppaamaan sitten bull flagista ylöspäin, mikä tarkoittaa sitä 30% mahdollisuutta, että niin ei käy. Jenkeistä on tullut taas ihan hirveän läjä uutta dataa meidän viime markkinakatsauksesta, ja ilmeisesti jengi on nyt hirveän tiedonnälkäisiä ja ihmettelee, että mitä kaikkea tästä datasta nyt pitäisi ottaa selville ja mitä mieltä siitä pitäisi olla, koska markkinat nyt ainakin näyttää olevan sitä mieltä, että kaikki mitä tässä viimeisen 3 viikon aikana, kun viime markkinakatsaus on ollut, niin kaikki on tavallaan ihan hyvin, että se makropelko ja muu, niin se on ainakin jollain tasolla pyyhkiytynyt hetkeksi ainakin markkinoiden mielestä pois. Mutta jos aloitetaan inflaatiosta, niin se nyt ei ainakaan Traders Clubin mielestä ole ollut ongelma jo pitkään aikaa.
Ei, ja sehän tulee alas kuin kivi, eli periaatteessa me nähtiin jo ja kommentointikin näissä jaksoissa, että kun nämä pari vahvaa vertailukautta tippuu pois, niin inflaatio jatkaa alas tulemistaan sieltä vahvasti. Et viimeksi kun tarvittiin olla 2,9%, nyt tultiin 2,5%, kun sieltä tippui tosiaankin vahva vertailukausi viime elokuulta pois, ja tämän elokuun inflaatioluvut oli taas aika hyvinkin linjassa sen 2% tavoitteen kanssa. Ja nyt seuraavakin inflaatioluku tulee olemaan tosi normaali varmaan, ja sieltä tippuu vielä yksi vahva vertailukausi pois, niin tämä jatkaa kohti 2 tulemista hyvin vahvasti tämä inflaatio. Eli se ei ole ollut ongelma, ja tässä on ollut paljon näitä disinflatorisia voimia pitkän aikaa, minkä takia ei ole ollut mitään hätää, ja koronlaskut olisi voinut aloittaa aikaisemmin. Mutta jos katsotaan, mistä tämä 2,5% muodostuu, niin tämä jotenkin kertoo sen todella hyvin. Eli käytännössä toi sininen palkki on nyt noin autovakuutukset ja sitten toi oranssi on vuokrat. Harmaa palkki kertoo kaikkien muiden kategorioiden inflaation. Ja niin kuin näkyy, niin meillä oli täällä inflaatio-ongelmaa ja vuoteen meillä ei ollut minkäännäköistä inflaatio-ongelmaa. Se tulee pelkästään käytännössä tuolta vuokrakategoriasta se inflaatio. Ja kuten tiedetään, niin se vuokrakategoria, mitä käytetään tuossa CPI-inflaatiossa, niin ei kerro siitä, että miten vuokrat ovat nousseet oikeasti viimeisen 12 kuukauden aikana. Eli jos katsoo vaikka Apartment Listin todellisia vuokrahintoja, niin ne on itse laskussa. Ne on muistaakseni 0,4 tai 0,6% tullut alas viimeisen vuoden aikana. Et käytännössä nyt jos vaihtaisi ton niin kuin väärän inflaatiomittarin, ton shelterin siihen reaaliaikaisempaan vuokraan, niin käytännössähän me inflaatio silloin nollassa. Eli se on niin kuin täysin olematonta tällä hetkellä se inflaatio, ja ennemminkin toi alkaa näyttää siltä, että meillä on niin kuin ennemmin deflaatio-ongelma, koska toi periaatteessa osoittaa alaspäin toi trendi tällä hetkellä. Eli sen takia Fedin olisi pitänyt myös niin kuin paljon aikaisemmin lähteä laskemaan korkoja, jottei niin kuin paineta taloutta taantumaan, jottei paineta hintoisen deflaation puolella, koska se on käytännössä kaikista vaarallisin. Se on vaarallisempaa vielä kuin inflaatio. Niin, ja miksi se deflaatio on pahempi kuin inflaatio on se, että jos huomenna hinnat on alempia kuin tänään, niin sittenhän kaikki rupeaa myöhästyttää omia ostoja, mikä taas sitten puolestaan rapauttaa taloutta ja saattaa olla jopa pahempikin kuin taantuma. Juurikin näin. Ja tämä oli nimenomaan toi CPI, kuluttajahintaindeksi, se mistä mediassa puhutaan enemmän, mutta Fed katsoo enemmän sitä PCE-inflaatiota. Ja käytännössä kun Powell puhuu omassa lehdistötilaisuudessaan tuosta inflaatiosta, niin hän edes mainitsematta mistä inflaatiosta puhuu, niin puhuu suoraan vaan noista PCE-luvuista. Mutta toi PCE-inflaatioluku me saadaan vasta aina kuun lopulla, eli sitä meillä on saatu vielä, mutta odotuksessa on se, että se kuukausitasolla olisi 0,19, jolloin se vuosiluku tippuisi tuohon 2,3% siellä PCE:n puolella. Ja nyt tosiaankin, niin kuin mainitsin tuossa aikaisemmin, niin luvassa sitten taas ensi kuukauden inflaatioraporteissa olisi se, että kun se tippuu se yksi vahva vertailukausi vielä pois, ja ainakin tällä hetkellä tämä Cleveland Fedin oma inflaatioennustusmittari ennakoi tuommoista 0,13% kuukausi-inflaatiota, niin toi CPI-inflaatio tippuisi sitten 2,3% kuukauden päästä. Ja taas PCE jatkaa kanssa laskua sitten ensi kuussa sen vahvan vertailukauden tippumisen takia, jolloin se tippuisi jo 2,07, toi Fedin tarkimmin seuraava inflaatiomittari. No näistä me päästään nyt sitten eteenpäin kivasti sinne korkopuolelle, ja se nyt on ehkä se, mikä nyt tällä hetkellä puhututtaa osakemarkkinoilla, niin on jännä sinänsä, että silloin heinäkuussa viimeis, kun Fedillä on ollut jonkinnäköinen korkokokous, niin siellä ei vielä voitu lähteä laskemaan korkoja, ja nyt sitten myöhemmin, kun ollaan käytännössä 2%, kun silloin viimeksi oltiin ehkä jossain 2,5 tuntumassa, niin se ei vielä tavallaan riittänyt Fedille, vaan sitten vasta kun nähdään, että se on siellä noin 2% se PCE-inflaatio, niin sitten ruvetaankin toimiin, mutta se toimi on astetta kovempi, eli normaalisti ehkä kun korkoa lähdetään siirtämään, niin se on se 25 beisaria, eli 0,25 prosenttiyksikköä, mitä sitä siirretään, mutta nyt yhtäkkiä se olikin sitten 0,5 prosenttiyksikköä, mikä on ehkä ainakin tällainen niin kuin peruspulli ja se silmään aika paljon siihen nähden, että kun olisi voitu jo silloin heinäkuussa tehdä se vähän miedompi säätö sinne korkoihin. Kyllä, ja sitä säätöä olisi voitu alkaa tekemään mun mielestä jo vaikka alkuvuodesta, sitä olisi kannattanut alkaa tekemään silloin, koska inflaatio ei ole ollut silloinkaan ongelma, eikä se hieman matalampi korko
joka olisi edelleenkin ollut siis selkeästi kiristävällä puolella, niin ei olisi sitä inflaatiopainetta lähtenyt mitenkään räjäyttämään ylöspäin. Mutta tosiaankin nyt mentiin se 0,5% alaspäin korossa, ja ehkä se kertoo nimenomaan siitä, että Fed itsekin sanoi, että okei, no me oltiin jäljessä, ja nyt niin kuin lähdetään vähän isommilla aseilla liikenteeseen saman tien. Ja samaan aikaan saatiin tosiaankin nämä päivitetyt talousennusteet sekä sitten toi niin sanottu dot plot, joka kertoo siitä, että minne nämä kaikki Fedin avomarkkinakomitean jäsenet näkee ohjauskoron laskevan aina minkäkin vuoden lopussa. Ja käytännössä siellä nähtiin iso muutos alaspäin, ja nyt periaatteessa Fedin jäsenet näkee, että se tulisi tuommoisen noin prosenttiyksikön verran alaspäin sieltä huipputasolta nyt vuoden loppuun mennessä, mikä tarkoittaa sitä, että jäljellä olisi vielä 2 kappaletta 25 beisarin laskuja tai 1 kappale 0,5 prosenttiyksikön laskuja. Eli sen verran tulisi, markkina itse tällä hetkellä hinnoittelee, että saatettaisiin tulla jopa enemmänkin tässä vuoden loppuun mennessä, mutta se voi olla, että markkina joutuu sitä uudestaan hinnoittelemaan, että ei tulla 25 beisarin laskua alas, eli 1,25 prosenttiyksikköä, vaan tullaankin vaan sen yhden verran. Eli käytännössä nyt alkaa olemaan niin kuin markkina ja Fed suurin piirtein linjassa tuon suhteen, ja periaatteessa näyttää tällä hetkellä tuo markkinan hinnoittelu täältä, kun katsoo mustaa viivaa, joka kertoo sitä nykyhinnoittelusta. Tässä hyvin kanssa näkyy, että kuinka toi on elänyt tässä viimeisten vuosien aikana toi markkinahinnoittelu tuosta ohjauskorosta. Nähdään, että se markkinahinnoittelu on ollut täysin väärässä suurimman osan ajasta, ja se on heilunut hyvin vahvasti, niin kuin Traders Clubissa ollaan puhuttu, niin ylös alas. Ja kun alkuvuodesta odotettiin, että saadaan 7 koronlaskua tämän vuoden aikana, sitten jossain vaiheessa kesällä me odotettiin, että me saadaankin vain 1 koronlasku tämän vuoden aikana, niin nyt se on kasvanut siihen 4 koronlaskuun, vaikka nyt ollaankin jo melkein vuoden loppupäässä, että se ei kuitenkaan käytännössä vuotta jäljellä näin kuin toi 3 kuukautta. Mutta sitten jos vielä katsoo pidempää aikaväliä, eli tuonne ensi vuoden loppuun, niin markkina hinnoittelee tällä hetkellä, että Fed toisi ohjauskoron tuonne noin 3%. Eli periaatteessa aika lähelle sitä ikään kuin pitkän aikavälin tasoa, mitä Fedin komitean jäsenet ennustaa, ja tätä pidetään ehkä semmoisena niin kuin neutraalina tasona sille korolle, eli silloin se ei olisi stimuloivaa, mutta ei myöskään liian kiristävää, vaan semmoinen niin kuin neutraali taso tuolle ohjauskorolle pitkällä aikavälillä. Ja se 3% kuulostaa ihan järkevältä, jos päästään elämään taas semmoiseen maailmaan, missä oikeasti rahalla on hinta eikä mennä takaisin sinne nollakorkojen maailmaan. Ja näin varmasti käykin, mikäli nyt taantumaan ei mennä, että pikkuhiljaa pystytään normalisoimaan korkoa, eikä tarvitse lähteä laskemaan sitä sitten sinne keinotekoisen matalalle tasolle, eli sille stimuloivalle tasolle, koska tuntuu kuitenkin siltä, että taloudessa on kaikki pyörät pyörimässä aika mukavasti kuitenkin vielä. Etenkin jos katsoo niin kuin BKT-lukuja, niin nehän on ollut erittäin vahvoja kuitenkin. No Q3:ltahan me ei vielä BKT:tä olla saatu, mutta miltä sen ennuste näyttää tällä hetkellä? Toi Atlantan Fedihän ennustaa käytännössä tulevan talousdatan mukaan liikkuu tämä ennuste, ja kuitenkin aletaan olemaan tässä kvartaalin päätöksessä pikkuhiljaa, jolloin se ennusteen olettaisiin olevan suhteellisen tarkka, ja tämä nykyennuste on 2,9%, eli se on edelleenkin tosi vahvaa, jos oltiin kakkoskvartaalilla kanssa 3% tasossa. Tämä 3% BKT-kasvu annualisoituna per kvartaali, niin se on erittäin vahva taso kuitenkin edelleenkin. Et huolimatta siitä, että ollaan saatu niitä heikkojakin signaaleita sieltä talousdatasta, niin silti tämä BKT-kasvu on säilynyt aika korkealla tasolla. Ja tämä kyllä niin kuin tukee taas sitä, että ei olla ihan kovinkaan lähellä sinne taantumaan lipsahtamista. Ja moni on nähnyt näitä tilastoja siitä, että kun Fed laskee korkoja, niin yleensä tarkoittaa sitä, että osakemarkkinat laskee ja mennään taantumaan ja näin edespäin. No yleensä ei mennä. Eli käytännössä jos katsoo niin kuin niitä kertoja, että Fedin koronlaskun jälkeen, niin harvemmin mennään itse taantumaan, kun ei mennä taantumaan. Ja käytännössä sen osakemarkkinan liikkeen määrittää se, että jos mennään taantumaan, niin osakemarkkinat laskee, jos ei mennä taantumaan, niin osakemarkkinat nousee. Eli näin yksinkertaisesti periaatteessa voidaan niin kuin määrittää nämä. Ja nämä 2 kertaa, kun ollaan menty sen koronlaskun jälkeen taantumaan, on ollut nämä kaikista suurimmat karhumarkkinat, mitä ollaan toisen maailmansodan jälkeen nähty, eli IT-kriisi tai IT-buumi ja sitten finanssikriisi. Ja niillä kerroilla nämä koronlaskut tapahtui sitten ennen taantumaan menemistä. No, tämä datahan ei varsinaisesti ota kantaa siihen, että missä just nyt ollaan, mutta onko sitten dataa semmoisesta vastaavanlaisesta niin kuin tilanteesta historiassa, missä just tällä hetkellä oltaisiin?
Joo, no käytännössä tämä data kertoo siitä, että mitä tapahtuu sen Fedin ensimmäisen koronlaskun jälkeen. Ja jos otetaan kaikki ne kerrat ja sidotaan osakemarkkina tähän mukaan, kun ollaan oltu käytännössä ATH-tasoilla, eli 2% sisällä kaikkien aikojen huipusta ja Fedi laskee silloin korkoja. Näitä instansseja löytyy historiasta 20 kappaletta ja jokaisen 20 kerran jälkeen, kun ollaan menty 12 kuukautta eteenpäin, niin markkina on ollut korkeammalla just näissä tilanteissa, kun Fedi on laskenut täällä ATH-tasoilla korkoja. Tämä jakso on ollut tähän mennessä jopa niin kuin yllättävänkin positiivinen ja kaikki nämä datapointit ja hommat, mistä ollaan tänään puhuttu, niin jotenkin tuntuu siltä, että ainakin osakemarkkinan näkökulmasta kaikki näyttää menevän tosi hyvin, mutta sitten taas, jos me nyt taas palataan niihin makromörköihin, mistä ollaan puhuttu silloin viime markkinakatsauksenkin aikaan, niin se työmarkkina, sehän on edelleen vähän hapan siihen nähden, mitä se voisi jopa parhaimmillaan olla. Joo, ja mun mielestä tämä kuva on ehkä paras kuvaamaan sitä tilannetta, missä tällä hetkellä ollaan. Eli jos katsotaan tuommoista 3 kuukauden liukuvaa keskiarvoa siitä, että mitä tuolla työmarkkinoilla tapahtuu. Me nähdään, että käytännössä tuolla niin kuin viime vuoden puolella me oltiin tämmöisessä niin kuin normalisoituneessa tilanteessa oikeastaan, mutta tässä viimeisten kuukausien aikana tämä on kääntynyt uudestaan laskuun, ehkä sieltä niin kuin normaalisti sinne heikon puolelle. Ja nyt pitäisi nähdä semmoinen tilanne, että tämä väärään suuntaan menevä trendi vähintäänkin tasoittuu, jollei käynyt suoraan ylöspäin, koska nyt jos se jatkuu niin kuin toi trendi alaspäin noissa työllisyystilastoissa ja työttömiä alkaa kohta tulemaan lisää, niin sitten mennään kyllä taantuman puolelle, se tarkoittaa taas huonoa tuonne osakemarkkinan puolelle. Mutta ihan vielä ei olla siellä, mutta niin kuin hälytyskellot soi, mutta loppupeleissä taas osakemarkkinasignaalit kertoo siitä, että niin kuin tätä ei ainakaan tällä hetkellä pidetä ehkä kuitenkaan niin suurena uhkana. Syksyn aiemmissa jaksoissa me ollaan tuotu ihan hirveästi niitä negatiivisia puolia nimenomaan sieltä makropuolelta, niin eikö nyt oikeastaan löydy mitään sellaista asiaa, mikä nyt sitten kääntäisi kumminkin osakemarkkinan laskuun, koska siellä on koko ajan ne samat vanhat möröt kummitellut oikeastaan jo koko vuoden, ja nyt ollaan jo kohta kumminkin 9 kuukautta tätäkin vuotta eletty, ja edelleen puksutetaan vaan niin kuin ylöspäin. Joo, tosiaan, jos näitä laittaa niin kuin bulleteiksi, niin meillä on periaatteessa kaikki nämä tämmöiset perinteiset taantumasignaalit, niin ne on antanut niin kuin vihreätä valoa sen taantuman puolesta. Ja niin kuin tässä vaiheessa, kun näiden track recordi alkaa olemaan siellä niin kuin 100%, niin on ollut itsekin sen takia niin kuin jossain määrin varovainen osakemarkkinan näkemyksen suhteen. Mutta sanotaan näin, että niin kauan, niin kun osakemarkkina oikeasti lähtee isompaan laskuun, me voidaan sitä niin kuin ajatella vaikka, että milloin SP500 menee tämän viimeisimmän syyskuun pohjan alapuolelle tai sitten sen elokuun pohjan alapuolelle, niin silloin meidän pitää huolestua. Mutta käytännössä ne on aika lähellä kuitenkin prosentuaalisesti ja niin kuin antaa ikään kuin niitä stop-loss-tasoja meille, jos me halutaan olla niin kuin mukana tässä markkinan positiivisessa momentumissa, mukana kuitenkin tässä loppuvuoden ja ehkä ensi vuoden alunkin aikana. Niin käytännössä ennen kuin osakemarkkina antaa sen myyntisignaalin, niin on pakko olla oikeastaan optimistinen, koska loppupeleissä se osakemarkkina on suhteellisen hyvä ennakoimaan näitä asioita. Ja vaikka ollaan saatu kaikki nämä taantumasignaalit, niin tuntuu siltä, että markkina ei millään suostu kääntymään alaspäin, niin ennemmin kuunnellaan ehkä niin kuin sen markkinan viestiä siinä vaiheessa. Jos käydään vielä niin kuin riskien ja mahdollisuuksien kautta tätä loppuvuotta ja ensi vuoden ensimmäistä puoliskoa, niin käytännössä just nämä taantumaindikaattorit huutaa punaisena ja työmarkkinan trendi on huolestuttava. Geopoliittiset konfliktit, ne on niin kuin mahdollisia tässä tilanteessa, nähdään mitä Lähi-idässäkin on tapahtunut tässä niin kuin viimeisten viikkojen aikana. Se on menossa ehkä se tilanne niin kuin heikompaa suuntaan siellä, mitä se tarkoittaa. Ja vaalit vielä on ottelematta ja tässä varmaan niin kuin ennemminkin vielä tunteet kuumenee sillä suunnalla ennen kuin se vaalihelpotus tulee sitten tuossa marraskuun alkupuolella. Ja kysymysmerkki on se, että jos Harris voittaa, niin onko se huono vaihtoehto osakkeille? Me puhuttiin aikaisemmin näistä Trumpin ja Harrisin eroista ja nimenomaan ne Harrisin kaavailemat mahdolliset veronkorotukset voi olla sitten taas myrkkyä osakkeille, jos hän tulee valituksi. Ja sitten Kiina on niin kuin yksi niin kuin heikko spotti maailmalla, mikä siellä tuntuu niin kuin menevän tällä hetkellä aika heikosti ja talous on aika kylmää. Eli sekin periaatteessa niin kuin globaalissa mittakaavassa sitten niin kuin ehkä hidastaa kysyntää tällä hetkellä. Et tässä on tämmöisiä mörköjä niin kuin tälle seuraavalle 6-9 kuukaudelle.
mutta sitten löytyy kuitenkin näitä positiivisia puolia. Eli niin kuin puhuttiin, niin talous hohkaa edelleenkin kuumana, puhuttiin näistä bruttokansantuotteen tasoista, viime kvartaalissa, tässä kvartaalissa ennustetuista tasoista, ja jenki kuluttaa kuitenkin, tämä maailmantalouden veturi, niin tuntuu puksuttavan siinä mielessä, että vaikka jotkut datasta jenkkikuluttajasta onkin ollut vähän heikkoja, niin loppupeleissä kuitenkin se kuluttajakysyntä kokonaisuutena on pysynyt aika vahvana. Ja niin kuin puhuttiin siellä korkojen puolella, niin ne matalammat markkinakorot on alkanut nyt viime kuukausina selkeästi jo niin kuin ikään kuin boostaamaan taas sitten taloutta ja pikkuhiljaa, jos koronlaskuja tullaan jatkamaan, niin ne korot vielä jonkun verran tulee valumaan markkinakorotkin sitten alaspäin. Ja se, mikä kanssa kertoo yleensä siitä, että markkinalla aletaan näkemään riskejä, on se, että korkospreadit, eli niin sanotut niin high yield spreadit suhteessa näihin muihin korkoihin, niin ne lähtee nousemaan. Eli se tapahtuu yleensä aina ennen kuin mennään taantumaan jo hyvissä ajoin, ja se on niin kuin niitä semmoisia varoitussignaaleita. Sitä ei ole tapahtunut myöskään. Eli sekin on käytännössä positiivinen tekijä, että näin ei ole. Ja sitten on tämä tekoälykortti, joka ehkä todennäköisesti alkaa pikkuhiljaa enemmässä määrin boostaamaan kuitenkin taas yrityksien tuloksia ja tekemistä tehostamaan ja näin edespäin. Ja tästä kun syyskuusta käytännössä päästään viikon päästä jo eroon ja sitten päästään näihin keskimäärin plussalle jääviin kuukausiin. Se lokakuu saattaa olla joinain vuosina heikko, mutta kuitenkin niin kuin mennään ja kohti sitä vahvempaa jaksoa ja etenkin se marras-joulukuu tiedetään niin kuin se vahvuus ja etenkin vielä vaalivuosina se jossain määrin korostuu. Eli periaatteessa niin kuin jos miettii niin kuin skenaarioajattelun kautta, niin kuin pitää aina miettiä, että ei voi olla aina vain yhtä mieltä, miettiä kokonaisuutta, niin kyllä niin kuin tässä on makropuolellakin, niin kuin tässä slaidilta nähdään, näitä positiivisia puolia, ja se mitä osakemarkkina kertoo tällä hetkellä, niin se ei kerro siitä, että oltaisiin taantumassa tai kovinkaan lähellä tipahtamassa sinne. Et sitten jos osakemarkkina antaa sen ikään kuin merkin siitä, että nyt alkaa näyttää heikommalta, niin sitten voi vaihtaa kyllä sitä mielipidettä, mutta tässä viime viikkojen tuumalun jälkeen niin pakko olla taas niin kuin hieman positiivisempi sen suhteen, että minne tuo osakemarkkina on menossa. Ei olekaan vähän aikaa meidän salkkuihin kurkattu, nyt on taas sen aika, ja toivottavasti nyt se positiivinen vire sieltä pörssistä hyppäisi meidän salkkuihin kanssa, eli sullakaan nyt ei ole ihan hirveän hyvin mennyt viime viikkoina, kun viimeis kun ollaan katsottu salkkuja, niin mitäs täällä on nyt sitten oikeastaan käynyt? Siellä on Bitcoin-omistus on plussalla, mutta nämä 3 muuta sankaria on miinuksen puolella. Mitä peliliikkeitä sä oot nyt viime viikkoa aikana tehnyt? Vaikka on ollut jossain määrin kartalla siitä, että me tullaan näkymään korjausliikettä tässä syksyllä, sieltä saattaa löytyä niin kuin pohjilta hyviä ostopaikkoja, ja salkkuun on ostettukin uusia rivejä, niin kaikki näistä salkkuun ostetusta riveistä on jatkanut alaspäin menemistä kuitenkin, että vaikka markkina on mennyt ylöspäin. Että nyt on mennyt niin kuin totaalisen vihkoon käytännössä ne osakevalinnat tästä viimeisten viikkojen aikana, ja tämä on niin kuin hauskaa jatkumoa sille, kun tuli toi isompi dyykkaus tuossa noiden fundakeissien, ja siinäkin vaiheessa ehkä vihkoon menneiden valintojen kohdalla nyt ei osunut ollenkaan. Että indeksissä tai indeksiliikkeitä ennustamalla olisi ollut nyt niin kuin salkun tuotot varmasti parempia, mutta jos käydään läpi noita yksittäisesti näitä rivejä, niin voidaan katsoa, että mitä täällä on tapahtunut. Jos aloitetaan ruotsalaisesta Smartaista, se on ollut varmaan pisimpään tuolla salkussa. Siinä oli tosiaankin teesinä se, että heikon osarin jälkeen tullaan tälle nousevalle 2 liukulle keskiarvolle, jos siitä lähdettäisiin pomppaamaan pikkuhiljaa, ja jos toi markkinakin mahdollisesti sitten pomppaisi, kun siellä sitä heikkoutta oli. Ja siinä ei tosiaankaan käynyt niin, että Smarta ei olisi lähtenyt pomppaamaan, vaan se on jatkanut laskua. Eli se niin kuin pientä yritystä oli lähteä tuosta 200 tasolta ylöspäin. Sanoin silloin, että pitää ottaa varmaan stoppi tuossa edellisen pohjan kohdalla, joka on tuossa käytännössä 75 kruunun tasoilla. Ja tässä kävi niin, että kun ei ollut automaattista stoppia asetettuna, ja tässä tuli tämä iso punainen päivä, niin huomasin vasta täällä käytännössä, kun oltiin 72 kruunun kohdalla muistaakseni, että se on mennyt läpi käytännössä siitä tasolta, missä ajattelin, että se stoppi pitää ottaa. Siinä vaiheessa tässä päivässä oltiin varmaan -8% tuo osake, ja itse ajattelin, että no, kyllä varmaan pomppaa jonkun verran, mutta eipähän pompannut sen jälkeen, että pääsi ulos siitä käytännössä. Ja käytännössä niin kun se automaattinen stoppi olisi taas pelastanut tässä isommalta tappiolta, että se on varmaan tuommoinen 6% ainakin säästänyt, kun se on nyt ehkä noin 16-17% taisi olla tappiolla toi positio. Et siinä mielessä tässäkin niin kun stopit automaattisesti laittamalla vaan ja niitä noudattamalla
olisi niin kuin saanut tappiota pienemmäksi. Eli tämä meni niin kuin sekä vihkoon osakevalintana, mutta sitten vielä niin kuin stopin kannalta meni vihkoon. Jätin se tuonne salkkuun sen takia, että mä näytän sen ja myyn sen tässä tämän jakson kuvaamisen jälkeen pois, mutta siitä hypätään pois. Bitcoin on ainoa käytännössä, joka oli suurin piirtein nollissa siellä. Siinähän käytännössä mä ostin sen position justiinsa heikoimpaan aikaan siinä vaiheessa, kun tämä viimeksi kiipesi tähän kanssa liukuvan keskiarvon yläpuolelle, koska tosiaankin niin kuin näkemys on se, että tässä tehdään sitä bull flagia ja kohta se lähtee, no ainakin siinä vaiheessa lähti vielä alaspäin, mutta nyt ollaan tullut takaisin niille tasoille ja käytännössä tähän Bitcoiniin voisi jopa lisätä siinä vaiheessa, kun ja jos lähdetään rikkomaan 70 000 tasoa, että jos se bull flagi tosiaankin toteutuu, niin se voi olla niin kuin hyvä paikka jopa lisätä siihen positioon. Mutta mulla löytyy kyllä myös Bitcoin mineria, CleanSparkia, joka periaatteessa kanssa liikkuu jossain määrin mahdollisesti sitten ylöspäin, jos Bitcoin lähtee breikkaamaan. Tämähän nyt on ollut taas heikompi, kun ollaan nähty, että se Bitcoin on sieltä oman kanavansa pohjalta lähtenyt pomppaamaan ylöspäin. Tämä ei ole lähtenyt pomppaamaan. Eli tämäkään ei ole niin kuin ollut yhtä vahva sitten taas kuin toi pomppu tuolla markkinoilla ylipäätänsä. Ei oikein osu. No, tämä viimeinen, eli toi Drumppi Media, niin tämä on käytännössä tämmöinen hyvin pieni positio, ja mä ajattelen tämän ennemminkin tämmöisenä meemiosakkeena, joka on periaatteessa betti sille, että jos Trumpilla on noin 50% mahdollisuus voittaa vaalit, niin tämä meemikolikko tai meemiosake niin pomppaa todennäköisesti hyvin vahvasti sen jälkeen. Mä itse ajattelin sen niin, että kuinka todennäköistä se on, että tämä laskee 50% tuosta mun ostohinnasta versus se, että tämä pomppaa 100% tai jopa ylikin Trumpin mahdollisen vaalivoiton ansiosta. Ja itse uskon, että se tuottoriskisuhde on niin kuin ihan ok tässä. Tässä on periaatteessa niin kuin ainoa ongelma se, että jos tämä nyt crashaisi vahvasti ennen vaaleja ja ikään kuin tulisi mun stoppiin ennen vaaleja ja sitten jää ikään kuin se niin kuin vaalipäivän jännitys, etenkin jos mennään niin kuin aika 50-50 tilanteessa siihen vaalipäivään, niin siinä voisi käydä periaatteessa sitä kautta huonosti jo ennen vaaleja. Mutta tämä on tämmöinen niin kuin hyvin pieni betti ja ennemminkin tämmöinen epäsymmetrisen riskin tilanne, eli käytännössä tappiovaara on mun silmissä pienempi kuin mikä sitten taas olisi se potentiaalinen voitto, joka voisi olla taas niin kuin jopa moninkertainen suhteessa siihen potentiaaliseen tappioon. Mutta semmoista tänne salkku, eli pettymyksestä ja huonosta valinnasta toiseen ollaan menty täällä nyt viimeiset pari kuukautta, että välillähän näitä tulee aina swing tradatessa, että niitä huonoja kausia tulee, että mikään ei tunnu osuva ja oikeastaan siinä kohtaa sitä aina mitataan kaikista eniten sitä tradaajan kykyä pysyä siinä omassa tekemisessä, niin kuin nähtiin tuolla Jeppets-haastattelun puolella, että niin kuin välillä voi mennä huonosti, mutta jos niin kuin jatkaa sitä omaa strategiansa, joka on ollut niin kuin historiassa hyvä, niin se jossain vaiheessa se käyrä kääntyy taas tuolla salkkukuvaissakin oikeaan suuntaan, joten pysytään tässä omassa strategiassa ja koitetaan tehdä parempia valintoja. Sunkin salkun puolella on ollut nyt jotain aktiviteettia ja oot tehnyt ilmeisesti ostoja sekä myyntejä. Just näin. Me ollaan varmaan kyllä hyvin jinksattu kun silloin tehtiin se jakso, että syyskuu on kuukausista synkin, niin se ei ilmeisesti ollut osakemarkkinoilla, vaan meidän salkuissa. Ei ole hirveän hyvin täälläkään mennyt. Toki tuossa nyt tommoinen pikkuinen kuoppa on jo kaivettu takaisinpäin, että ei nyt ainakaan ole jatkettu sitä hirveätä rymylaskua, mikä tuossa nyt oli vielä niin kuin alkusyksystä. Mutta mitä siellä on tapahtunut, niin meikä heitti ne Bitcoin-minerit pois. Mä tulin siihen lopputulokseen, että okei, mä tulin ostaneeksi niitä hirveän huonoon aikaan. Heitetään ne nyt pois, koska ne nyt ihan turhaan on sitten laskemassa lisää tuolla salkussa. Ja nimenomaan just tämä, mitä katsottiin tuossa äsken, että Bitcoin on ollut vahva, mutta sitten taas nämä Bitcoin-minerit, niin ei niinkään. Tulin siihen lopputulokseen, että laitan mieluummin suhteellisesti vahvempaan lappuun sitten rahoja kiinni. Ja itsellä on Bitcoinia ihan niin kuin Bitcoinina omistuksessa, plus sitten mullahan sitä MicroStrategy on vielä salkussa, joka on sitten semmoinen vähän niin kuin jonkin sortin vipubetsi tuohon koko Bitcoiniin. Ja sitten tosiaan niin on lisäillyt nyt sinne Urani ETF-puolelle lisää varoja. Et tässä on tosiaan URNM-tikkerillä oleva ETF, josta on siis vaan enemmän dataa. Eurooppalaisethan ei näitä, ainakaan suomalaiset ei pysty näitä jenkeistä ostamaan, että sitten jos haluaa vastaavaa, niin semmoinen löytyy, kun
U3, O8, ja sitten taas semmoinen, missä on enemmän niitä junnumainereita niin sanotusti, on sitten Jenkeissä URNJ, mutta sitten eurooppalaisille vastaava versio on U8NJ. Ja se, mikä omaan silmään tekee tästä uraanikeisistä nyt just tällä hetkellä mielenkiintoisen, on se, että ollaan tosiaan ton viimevuotisen vahvan nousun jälkeen korjattu todella rajusti alaspäin, ja sitten viikkotasolla, jos katsotaan näitä kynttilöitä, niin ollaan just tultu tuohon 200 liukuvalle keskiarvolle, ja niin kuin TCT-katsoneet tietää, niin lähtökohtaisesti sieltä ainakin jonkinnäköistä pomppua olisi odotettavissa. Toistaiseksi siitä ollaan saatu jonkinnäköistä liikettä ylöspäin, mutta ei nyt olla vielä ihan semmoiseen niin rakettimaiseen nousuun lähdetty. Ja sitten taas kuukauspuolella, niin ehkä vähän semmoista samanlaista ostopaineesta kertovaa kynttilää on piirtymässä nyt myös kuukausitasolla niin kuin Bitcoinissa. Eli siellä on selkeästi nyt riittänyt ostajia viimeisen 2 kuukauden aikana just tässä niin kuin 40 alapuolella. Eli ostajat on aktivoituneet just näiltä tasoilta, ja lähtökohtaisesti, jos ostajia riittää enemmän kuin myyjiä, niin se tarkoittaa sitä, että osake lähtee, tai ETF tässä tapauksessa lähtisi nousuun. Mutta tässä on vielä 1 kvartaali tätä vuotta jäljellä. Otetaan molemmat semmoinen tavoite, että päästäisiin vähintään nollille nyt tämän vuoden aikana. Eli mä kun on ton -20%, mitä se sulla oli? Sekin oli yli 10. Varmaan -16 taisi olla, että yhtään tappiovuottahan ei tähän mennessä ole tullut. Että pitäisikö semmoinen ottaa tähän väliin, että näytetään, että niitäkin pitää tulla aina välillä. No okei, koitaan sitä nollaa kuitenkin. Se nolla olisi ihan kiva nyt tähän väliin. Toki ihan ehkä realistista myös, että tulisi väliin se tappiovuosikin, mutta otetaan se tavoite, että pääset nolliin. Niin ei tarvitse tulisi ainakaan niin kuin punaisia vuosia tuossa sun track recordissa. Mutta ei varmaan nyt oikeastaan tällä kertaa sen kummempaa. Tämä jakso nyt tosiaan tuli vähän erikoisesti tällainen alkuviikosta. Normaalisti aina pyritään keskiviikkona tuuttaamaan jakso ulos, mutta muuttohässäkän takia tässä nyt on ollut vähän muuttujia. Ja ensi viikolla ollaan hyvin todennäköisesti ihan normaaliin tapaan ruudussa, mutta olkaa valppana taas ensi viikolla ihan normaaliin tapaan taas sit toivon mukaan tehdään jaksoa, ja ihan normaali jakso tiedossa. Markkinakatsausta, teknistä analyysiä ja salkkukurkkauksia sun muuta, joten ei muuta kuin samat vanhat tutut jälleen kerran, eli pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa, te tiedätte mitä herran vuonna 2024 tehdään, ja me nähdään sitten ensi kerralla ihan normaali tapa. Hyviä tradeja. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.